Mistä Johanna Tukiaisesta vai? Ei. No siis se katsoo Johanna Tukiaisen video äkkiä. No katsotaan. Missä se nyt onkaan? Missä on se Johanna Tukiaisen video? Tuolla. Jussi, katos tätä. Jussi. Kato. Siinä. Johanna Tukiaisen video. Hauva oli vielä täydessä unessa, kun se pompautettiin sängystä. Jussi. Ei, se on se Johanna Tukiaisen video. Se. Herran Jumala. Ei katota sitä. Ei sitä voi katsoa. Jussi pelottaa tommonen Johanna Tukiainen.